Työskentelen Saakatravelilla tilausajo myynnissä ja vastaan tämän yrityksen myynnistä. Sinulle, joka olet kiinnostunut linja-autokuljettajan ammatista ja ennen kaikkea tilausajoista, niin tässä tulee muutama ajatus. Tilausajokuljettajan työn tärkein ominaisuus on asiakaspalveluhaluisuus. Työstä 70% on asiakaspalvelua ja seuraavan matkan myyntiä ja se loppu 30 on sitten sitä kaikkea muuta. Tämä työ antaa paljon. Jokainen päivä on erilainen. Matkustajat ovat hyvän tuulisia, he ovat lomalla, he ovat nauttimassa siitä matkasta. Tänne kannattaa hakeutua, ei muuta kuin jos olet kiinnostunut, niin tervetuloa. Me otamme harjoitteluun ihmisiä ja tarjoamme loistavan näköalapaikan sille, mitä tilausajokuljettajan työ todellisuudessa on. Osao. Kaikki on mahdollista.